No niin, Mersu ruosteet koitetaan vähän saada kiinni. Ulkonakin on lämpötila jo 5 astetta. Kyllähän tämä tästä onnistuu. Takapyöräkaari on jo vaihdettu. Täytyisi näitä alkaa ottaa vähän tarkemmin kiinni täältä. Pystytään vielä puhdistamalla ja pakkeloimalla saamaan välttäväksi. Täällä on pakkelit jo laitettu ja vähän kuuma ilmapuhaltimella lämmitettiin, että alkaisi kuivahtamaan, ja ovessa oli se pieni reikä, niin ja pistettiin pellipalanen ja se on nyt jo pakkeloitu. Otetaan pakkeli kuivumista ja sitten hiotaan ja maalaillaan, niin hyvä siitä tulee. No niin, pimeä se ehti tulla ja saatiin tätä vähän näytämään näköiseksi. Ainakin isommat ruosteet on tällä hetkellä poissa ja apumiehen puolelta. Kuskipuolelta, jos sit sais huomiseksi vielä tehtyä, niin tulisi sit. Tässä vähän nätimmä näköinen. No niin, sitten oli tää kuskipuolen siistiminen. Ovea jo vähän kerkesi putsaamaan ja ruosteisto aine laitettu vaikuttamaan ja pohjalla tallissa tehdään hommia, niin joutuu vähän lämmittelemään takakaarvia. Tuosta putsailee, niin pääsee pakkeloimaan ja maalailemaan sit pikkuhiljaa. Kun se tuli sit jonkinnäköiseen kuntoon. Ainakin isoimmat ruskeakohdat on tällä hetkellä piilossa. Värisävyt on pienet, mutta eipä se vanhassa autossa niin paljon haittaa. Perjantain sitä on joku tulos katsomaan, että joudutaan varmaan sit vaihtaa toisenmoiseen autoon. Mutta sen näkee sitten perjantaina.